Niin kuin ohjelman alussa lupailtiin, niin Nightwishin Once-albumi on varsin korkealla albumilistalla. Mutta ennen kuin näytetään top 10, katsotaan mitä Nightwishin Tarja Turunen tuumaili ennen maailmankiertueen alkuun. Kumpi oli sun haaveena pienenä, rokkitähti vai oopperalaulaja? Pienenä, no ei varmaan kumpikaan. Pienenä mä ajattelin pop-tähteydestä tai jostain tämmöisestä. Mutta sitten kun klassinen laulu tuli mun elämään joskus 16-17-vuotiaana, niin kyllä mä silloin ajattelin tulevani oopperalaulajaksi. Rock-tähteys ei kyllä käynyt mielessä. Nyt kun Nightwish menestyy, tarkoittaako tämä nyt sitä, että nyt kun sä panostat Nightwishiin täysin, niin sun pitää unohtaa nyt sun klassinen uras? No ei se sitä tarkoita, ei missään nimessä. Että kyllähän mä oon tehnyt tässä klassisia konsertteja koko ajan rinta-rinnalla että Nightwishin kanssa ja kyllähän se on lead-musiikin parissahan mä oon enemmänkin tehnyt töitä. Tarvitsiko tehdä jonkinnäköinen periaatepäätös siitä, että nyt Nightwish on etusijalla? Totta kai, että ilman muuta. Kyllähän se on ihan selvä juttu, että mun aika menee Nightwishille nyt ja sehän on mahtavaa vaan, että nyt meitä viedään. Teillä oli Nightwishin kanssa myös vaikeita aikoja, piditte taukoakin ja silloin just mietitte, että jatketaanko vai ei. Ja aika paljon oli kiinni susta, niin oliko tämä päätös sitten vaikea tehdä? Ei oikeastaan, se oli itsestäänselvyys, että sen arvon vasta ymmärsin sitten oikeastaan sen jälkeen, kun pistettiin pillit pussiin ja vähäksi aikaa laakerit levälleen, että no niin, mitäs nyt, mistä tästä nyt eteenpäin. Te myös melkein edustitte Suomea Euroviisuissa kerran ja nyt kun me ollaan toivottu tästä kauheasta Euroviisun katastrofista, niin voisiko olla mahdollista, että Nightwish edustaisi Euroviisuissa Suomea joskus vielä? Tuskin. Ja oikeasti kyllä tuohon pitää sanoa tuskin. Sellaista tulee. Ei koskaan pistä ei koskaan, mutta tuskinpa. Itse mä olisin vähän toivonut, että olisitte voinut sen tehdä, koska silloin meillä olisi ollut ehkä mahdollisuus, että miten te menestytte Euroopassa ja muualla, niin musta vähän tuntuu, että mä voisin esimerkiksi tuolta Yleisradion sisältä vähän lobbailla silleen jotenkin. No, mutta jos sanot mä en hirveästi lämpene tälle asialle. Hirveästi lämpene. Okei. No mutta pidetään harkinnassa. Joo. Kuinka monta kertaa keikalla sä vaihdit vaatteita esityksen aikana? 4. 4 kertaa. Miten se käytännössä toimii? Oletko sä semmonen niinku kerrospukeutuja, että se on ensin niinku hirveä määrä vaatteita, sitten käyt vaan lavan takana repimässä rotsin pois? Hirmuinen kalorimäärä kuluu siinä keikan aikana. No en oo. Et kyllä se aika nopeasti. Siinä on takinvaihdoksia ja toppia vaihdetaan. Teidän levyn tekeminen maksoi 200 000 euroa ja näin sitten teki. Nemo-video upposi ilmeisesti toinen mokoma. Niin ootte sitten laskenut, että kuinka monta levyä teidän pitäisi myydä, että olette omillaan? Ei. Levyyhtiö laskenut? Ei ole haluttu edes ajatella muista. Ei tosiaan, ei olla laskettu. On varmaan levyyhtiöt Calculation, jota on tehneet, mutta ei bändi. Jos joku ihmettelee siellä kotosalla, minkä takia Nightwishin levy maksoi 200 000 euroa, niin yksi syy on siihen se, että melkein kaikki levyn biiseistä soittaa tämmönen 52-henkinen London Session Orchestra, ja sehän tulee aika kalliiksi kyllä. No kyllä tulee maksamaan paljon. Itse asiassa siinä on vasta niinku osa siitä varsinaisesta Lontoon suuresta orkesterista. Oikeasti se orkesterihan on 100-henkinen, muun muassa soittanut Lord of the Rings soundtrackilla. Niin saattaa olla vähän tungosta keikkabussissa. Nyt katsotaan albumilistan 5 kärki ja kuka on se ykkönen. Suomen virallisen albumilistan uusi ykkönen on siis Nightwishin 5. albumi Once.